Jaksa nyt enää lähteä hirveästi sorvaamaan edestakaskaan tota. Au. Niin niin. Itse asiassa. Näin. Ja. Wii! Jeppistä. Tässä nyt saa kivasti. En säikähtänyt. Miten nyt vähän saatoin hätkähtää, mutta ikinä en säikähtänyt. Joo. Ja se reitti sinne mestolle oli vissiin jotakuinkin tästä ja näin. Hyvä. Melkein tuli tukittu nuo turhat reitit kans. Nyt mä enää muista ollenkaan mikä oli se mun alkuperäinen reitti. Mä pidin kuitenkin tossa sen verran hyvän mittaisen tauon, että taas se löytyy. En sit sitä ovea voinut tuoda, voi Jeesus. No. Tuo ei sama. Ois se joku pommittanut paskas varmaan kuitenkin. Ja näköjään noita possuukkeleita kuitenkin könyää tuolla muutenkin jo ympärissä, niin sillä on niin hittoakaan merkitystä. Ja valastan tänne, että itse asiassa on niin. Tähän nyt jokunen noita lisää tohon, niin. Ja sitten joku hyvä mesta tohon. Valokiven hamstraamiseen. Mä ajattelin haluta sitä. Mitäs tää on? Ah, nova sieniä. Missä sitä nyt on se niinku hyvissä mestoissa? Voi helpottaa. Hei! No kuole hänet vaikka pois. Hölmöeläin. Okei, okay, no nyt se näkyy itsekin siinä. Joo. Mä yritän näillä soidulla vaikka jotenkin vähän pitää kirjaa se, että missä mä kuljen. Niin. Okei, tästä ei kyllä mennä alas. Tää on vähän hankala kulkus tää lääni tällä. Tuolta vois käydä noin kaivamassa, mutta mitenkään tästä pääsis tälle niin kuin ehjänä alas. Ilmeisesti näin. Mepä hittoo siitä. Hei! Ja tähän nyt. Mitä? Mistä? Voi paska. Ik. Ei sekään yllä täältä. Nättiä. Miksi sen pitää olla noin paska elukka? Miksi ei täällä voi olla? Tätä valokiviä. Et miksi sen pitää olla noin hankalissa paikoissa? Jos mä tosta nyt lähden könymään tonne, niin mä oon niin kuollut. Meen silti. Duoda. Ei tästä nyt kyllä oikein järkevästi mennä. Jos mä sitten lähden. Tänne tässä. No joo, hitto, se pommittaa kuitenkin tää sillan tästä kohta. No, sittenpä pommittaa. Oi hitto. Oi hitto. No eikä täälläkään oo mitään. Miks tää on näin hanurista tää koko mesta? Mun mielestä tää on niinku. Ei niinku mun mielestä nyt oikein toimi
tää netteri sinänsä, olisi tää varmaan siistiin päästä päässä jonnekin, mutta täällä on erityisesti ihan tajuttomia rakennelmia, sitä kun katsoin, että helkutin kulmoja on täällä liitelemässä, niin ei tässä nyt tuu yhtään mitään. Onks tuolla? Ei tuolla. Se on noin perässä jo hiilemässä. Mä en nyt tykkää. No miten korkealla se oikein kulkee? Ilmeisesti, koska nähdään ihan tajuttoman isoja elukoita, niin... Olkoon. Iso tähänkään mennessä vielä osunut, niin ehkä pärjään. Au! Okei, nyt tää kuole. Ik. Nää possukaiset, no voisin nyt vähän yrittää jeesaa, mutta tota, kaverin poistamisessa. Ei väkisten. Ai helkutti. No tota... Pääsisikö mä tonne sitten jotenkin silleen kivuttomasti? Tää nyt menee vähän tämmöksi ihmesompailuksessa mun osalta tää koko touhu, mut... Tää on mulle tosiaan ihan uusi paikka, mä en oikein tiedä miten täällä niinku ois niinku fiksuu yleisesti kauttaen toimia, että... Mitä mä nyt teen, niin se ei silleen niinku oikein vakuuta minun itteenikään millään tavalla. Että... Aika mututuntumalla mennään. Oiskohan... Tästä varmaan sitten niin, että... Ja kohta nähdään, kun metsi huiskahtaa tuohon laavarapakkoon, niin... Sitten on kaikilla hauskaa, paitsi mulla. Jup. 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 Hei. Rasittava ääni tolla. Oikeesti. Pitäis varmaan vähän levikkeitä työntää tähän, että ei oo silleen ihan heti välitöntä putoamisvaaraa. Se kyllä täällä ei juuri mihinkään kyllä poistu, mutta... Noni. Pitäisikö nyt saisi vaikka tätä tavaraa vietyä kotibeissiin asti, niin olisin silleen tyytyväinen. Tip, tip. Tsh, sinne se meni. Ah, kappas. Vähän menee nyt kyllä hukkaan tuosta, mutta ehkä se on niin. Justiisa. Tsup. Ja tää nyt toimii... Miten? Pitääks tää kuutioks tehdä? Ei. Okei, no... Mun mielestä näistä piti kuitenkin jollain tapaa saada noita... noita blokkeja ihan, että tota... Mä itse asiassa tässä vaiheessa vakoilemassa internetin syyväristä, että kuin se tapahtuu. Oottakaa tovi. Jaa, aivan, se vaatii 9 noita... Tomu... Mötiköitä, että saa yhden tommosen blokin sit tehtyä. No, fine. Ah, siinä. Loistavaa. No ei helkuta, siinähän oli vielä. Mitä mä oikein kohellan taas? Oot tänne, yes. Ja sitten pitäisikö mun... Kun mä yritän tonne vielä mennä, että haen noi tuolta, niin... Nyt on hyvin taktinen hetki taas nenän kutista. Paitsi, että ei mulla kyllä blokit riitä millään. Ei riitähän, mulla on kaksi stack, tai kokonainen stacki vielä jäljellä. Loistavaa. Nyt mä oikeesti huudan, jos tässä shifti menee kusemaan tän homman, niin... Katsotaan tota...
Huudan, suutun, mustaksi muutun ja Notchin kotipalaa ja miten ikinä. Ja niin kuin ihan selkeästi taas sellainen peli, mitä Jaavan ehdottomasti pitää pelaa vapun jälkeen, että sellainen mahdollisimman hyvässä olossa ja niin poispäin. Olisiko tästä ja sit tiukka oikea. Eli näin. Ei. No niin, no, se meni tietenkin voinut kerätä. No ehkä mun tota matskua on kuitenkin se muutama stäkki, niin se riittää. Tän, tota valottavia kiviä olisi kuitenkin kivempi saada. Noin. No justi. Itelles. Sitten muuten rupesin tajumaan, että minkä takia mä en ottanut ämpärä. Täällä olisi ollut helppoa laavaa. No, eipä se nyt niin justiinsa. Tota, tänne kuitenkin pääsee, no helpotti, silleen ihan kohtis kätevästi myöhemminkin. Nyt on niinkun laavafarmi niinku melko lailla hanskassa. Nyt se on ihan nice. Ja sit, niin aivan, tota, toi oliko se YouTube-käyttäjän vai Dark Creeper, kun olen laittanut mun sen ohet. Se oli löytänyt jostain mun saveista tota, niin timangeja. Ja tota, mun pitää perehtyä aiheeseen, ehkä mä jossain vaiheessa kerkeen vähän enemmän nysväämään sitten ja katselen ihan tarkkaan, että missä kohtaa maailmaa se oikeastaan oli se, että missä se timanttia löyti, että mä en sitä sen videossa ihan suorasti ihan tarkkaan muista, että missä kohtaa se on. Kyllä siinä oli kello näitä vastaavat kertonut, että pitäisi vaan jaksaa katsella omia videoita, kuunnella omia juttuja sitten sen verran, että saisin tiedon kaivettua sitten. Nyt näyttää ihan siltä, että nyt on vähän hankalampi kaivaa. Saaks näitä vähän heikosti saa tonne noiden blokkien alle näitä omia murigoita. Dang. No. Eikä siinä. Lähdetään katsomaan, että mitäs muuta täältä löytyisi. Ja koitan olla huiskahtamatta tonne laavaan. No tässä niin sanotusti tällä avoimella, niin paitsi tuonnehän mä haluan. No kyllä. Mä sit olisiko mun pitänyt suunnitella mun poistumistiei tästä, joka olisi millään sanoa oli kuin muukin kuin vapaa pudotus. No ehkä mä hanskaan. Ei nyt tässä on. Onneksi sitä lattia tuolla alla sen verran, että tota ei tarvi lähteä laavasta könymään tätä tavaraa sitten pois, niin. Nimi. Jees. Ja sitten tommonen hyvin hallittu alastulo. Näin. Miksi mä vaan kaivat tätä alas tästä? Kun on vajake, en mä tätä tolppaa enää niinku mihinkään tarvittään jälkeen. Välillä suorastaan hävettää, että niinku millaisia neroleimauksia tulee suunniteltu. Että näitä on kaikki niin mahdollisimman vaikeasti. Ja siltä vähän näitä vielä ja loistavaa. Olisiko sitten keksit, miten tältä pääsee pois. Näin varmaankin. Jees! Ja tossa on tuo mun huikaseva ovikin vielä. Nättiä. Lähetään kaselemaan tonne tukikohtaan noita valokiviä ja katsellaan, saataisiko niillä vaikka vähän sitä portaikkoa valaistuu sitä kivasti, ettei noita tarvitsisi noita soittuja käyttää siihen. Että vähän niinku tyyliä tuota sitä hommaa. Paitsi jos kyllä mun tohoissa kyllä harvemmin on kyllä tyyliä niinku alun perinkään, mut justi. Hetkinen, onko se silleen, että kato, nuolet saa kerättyä.